Tervetuloa Diagnoosit ja käyntisyyt koulutusvideon pariin. Minun nimeni on Anne Olander ja työskentelen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella sote-tieto- ja tiedonhallintayksikössä erikoissuunnittelijana. Tällä videolla kerron, mitä tulee huomioida, kun kirjataan rakenteisesti diagnoosi- ja käyntisyytietoja. Video on osa keväällä 2021 järjestettyä Keskeiset terveystiedot -koulutussarjaa, jossa käsiteltiin potilaan terveyden ja sairaanhoidon kannalta keskeisten tietojen kirjaamista valtakunnallisesti sovittujen rakenteiden avulla. Diagnoosit ja käyntisyyt ovat potilaan hoidon kannalta tärkeimpiä rakenteisia tietoja. Tietoja käytetään myös laajemmin, esimerkiksi kuvaamaan palvelutuotantoa, laadun ja vaikuttavuuden mittaamisessa sekä kustannusten analysoinnissa. Diagnooseiksi tai käyntisyyksi merkitään kaikki käynnin tai hoitojakson aikana hoidetut tai muutoin hoitoon olennaisesti vaikuttaneet potilaan diagnoosit ja käyntisyyt, riippumatta siitä, onko kyseessä esimerkiksi lyhytaikainen vai pitkäaikainen sairaus. Diagnoosit ja käyntisyyt kirjataan samalla tietorakenteella, jonka sisältö on kuvattu kansallisella koodistopalvelimella julkaistussa tietosisältömäärittelyssä, THL-tietosisältödiagnoosit. Diagnoosit tai käyntisyyt kirjataan rakenteisesti, käyttäen joko ICD-10-koodiston tarkintatasoa tai ICPC-koodiston 3 merkin tarkkuutta. Tulosyy kuvaa potilaan itsensä ilmoittaman tai ilmaiseman hoitoon hakeutumisen, yhteydenoton ja palvelussa asioinnin syyn. Tieto perustuu potilaan omaan ilmoitukseen, kokemukseen tai arvioon terveyspalveluissa asioinnin syystä. Tulosyy kirjataan vapaana tekstinä tulosyy-otsikon alle. Diagnoosi ilmaisee lääketieteellisesti määritetyn taudin tai muun poikkeaman terveydentilasta. Lääkärit ja hammaslääkärit kirjaavat diagnoosin, eivät käyntisyytä. Diagnoositieto kirjataan diagnoosirakenteella joko diagnoosiotsikon alle tai erilliseen diagnoositietorakenteen mukaiseen kenttään. Diagnoosit kirjataan erikoissairaanhoidossa ICD-luokituksella ja perusterveydenhuollossa ICD- tai ICPC-luokituksella. Jos diagnoosi kirjataan ICPC-koodilla, on sitä mahdollista ja suositeltavaa tarkentaa ICD-koodilla. Tieto ICD-10-koodia vastaavista ICPC-koodeista on julkaistu osana ICD-10-luokitusta, sekä tieto ICPC-koodia vastaavista ICD-10-koodeista osana ICPC-2-luokitusta. Käyntisyytieto ilmaisee muun terveydenhuollon ammattilaisen näkemyksen hoitokontaktin yhteydessä käsitellystä tai hoidetusta oireesta, vaivasta tai sairaudesta. Käyntisyytieto edellyttää aina terveydenhuollon ammattihenkilön aktiivista kannanottoa potilaan terveysongelmaan ja tilanteeseen. Käyntisyyksi kirjataan ne oireet, vaivat ja sairaudet tai muut vastaavat syyt, jotka ovat hoidon ja toiminnan kohteena tai muutoin käsiteltävänä kyseisellä hetkellä. Käyntisyytieto kirjataan joko ICPC-luokituksella tai vaihtoehtoisesti ICD-luokituksella, jos käyntisyy perustuu lääkärin aiemmin tekemään diagnoosiin. Tieto kirjataan kertomusnäkymään hoidon syy -otsikon alle tai suoraan diagnoosit ja käyntisyyt -tietorakenteen mukaiseen kenttään. Diagnoosin ja käyntisyyn nimi tuodaan oletusarvoisesti koodin perusteella ICD- tai ICPC-luokituksesta, mutta nimeä voi tarvittaessa muokata täsmällisemmäksi, kunhan sen merkitys ei muutu koodista poikkeavaksi. Kun diagnoositieto kirjataan ICD-luokituksella, merkinnässä voidaan käyttää joko ICD-luokituksessa olevia yksittäisiä diagnoosikoodeja tai koodipareja, niin sanottuja yhdistelmäkoodeja. Koodipareja voi myös muodostaa itse yhdistämällä ICD-luokituksessa olevia yksittäisiä koodeja, kun ensin valittu koodi päättyy et, tähti tai plusmerkkiin. Ristikkomerkkiin päättyvään koodiin pitää tarkentimiksi kirjata tilan aiheuttajana olevan lääkeaineen ATC-koodi, käyttäen Fimea ATC-luokitusta. Potilastietojärjestelmissä voi olla mahdollista kirjata yhdistelmädiagnoosit myös siten,
että oiresyy, endokrinologisen häiriön ja ATC-koodit kirjataan suoraan omiin kenttiinsä eikä muodostamalla diagnoosikoodiparia. Myös koodiparina kirjatut yhdistelmädiagnoosit potilastietojärjestelmä purkaa erilliseksi rakenteiksi tiedon helpompaa hyödyntämistä varten. Tietyt ICD-10-luokituksen koodit vaativat lisätietona diagnoosin ulkoisen syyn, tapaturmatyypin tai liikuntalajin tiedot. Potilastietojärjestelmä tunnistaa nämä diagnoosikoodit ja pyytää käyttäjää tarkentamaan tiedot. Diagnoosin ulkoinen syy kirjataan tarkentimina koodeille S00-T98 käyttäen koodeja P01-Y89. Koodeille Y40-Y84 ja Y88.0-Y88.3 kirjataan lisäksi haittavaikutuksen aiheuttaja luokituksella THL-toimenpideluokitus tai FIMEA-ATC-luokitus. Tapaturmatyyppi kirjataan tarkentimena koodeille W00-X59 käyttäen koodeja Y94.0-Y96.9. Lisäksi koodia Y94.2 urheilu- tai liikuntatapaturma voi tarkentaa liikuntalajitiedolla käyttäen UKK-instituutti liikuntalajinimikkeistöä. Jokaiselle käynnille tai hoitojaksolle tulee määrittää päädiagnoosi tai ensisijainen käyntisyy viimeistään hoitojakson tai käynnin tai muun hoitokontaktin päättyessä. Sivudiagnoosit ja muut käyntisyyt ovat muita potilaan hoidon kannalta toissijaisia diagnooseja tai käyntisyitä, joilla on kyseisessä hoitotilanteessa vaikutusta potilaan tutkimiseen, hoitoon, ennusteeseen tai hänen välittömään terveydentilaansa. Kutakin käyntiä tai hoitojaksoa kohden voi olla vain yksi päädiagnoosi tai ensisijainen käyntisyy, mutta sivudiagnooseja tai muita käyntisyitä voi olla useita. Mikäli päädiagnoosia ei ole määritelty, käynnin kirjauksen tai hoitojakson loppuarvion ensimmäiseksi merkitty diagnoosi tai käyntisyy tulkitaan päädiagnoosiksi ja muut diagnoosit sivudiagnooseiksi. Tieto diagnoosin tai käyntisyyn ensisijaisuudesta kirjataan käyttäen AR-ydin diagnoosin toimenpiteen ensisijaisuusluokitusta. Diagnoosi voi olla määräaikainen tai pysyväisluonteinen. Määräaikainen diagnoosi tarkoittaa sellaista ohimenevää sairauden, vamman tai muun terveysongelman diagnoosia, jolla ei ole pitkäaikaista merkitystä. Pysyväisluonteinen diagnoosi on pitkäaikainen tai pysyväisluonteinen, aiheuttaen pitkäaikaista hoidon tarvetta tai vaikuttaen potilaan terveyteen, hyvinvointiin ja hoitoon sairauden tai muun terveysongelman väistyttyäkin. Pysyväisluonteisilla diagnooseilla on merkitystä useimpien potilaskontaktien yhteydessä, vaikka ne eivät olisikaan varsinainen hoitoon hakeutumisen syy, ja siksi ne usein kirjataan käyntien ja hoitojaksojen sivudiagnooseiksi. Diagnoosin pysyvyyden määrittäminen on pakollista. Pysyvyyttä kuvataan AR-ydin pysyvyysluokituksella. Potilastietojärjestelmät tuottavat oletusarvot pysyvyystiedolle, mutta merkinnän tekijä voi tarvittaessa muuttaa tietoa. Kun oletusarvoisesti pysyväisluonteinen diagnoosi kirjataan potilaalle ensimmäistä kertaa, järjestelmä kysyy merkinnän tekijältä vahvistusta, kirjataanko diagnoosi pysyväisluonteiseksi. Oletusarvoisesti määräaikaiset diagnoosit tallentuvat automaattisesti määräaikaisiksi, ellei niitä ole kirjattu aiemmin potilaan pitkäaikaisdiagnooseihin. Käyntisyyt ovat käsitteellisesti vain kyseisen kontaktin syitä, eivätkä siis kannanottoja tilan pysyvyyteen. Siksi käynnin syytä kirjattaessa niiden pysyvyyteen ei tarvitse ottaa kantaa. Diagnoosin tai käyntisyyn varmuusaste kirjataan AR-ydin varmuusasteluokituksella. Epäilty varmuusasteena viittaa käytettävissä olevien tietojen perusteella oletettuun diagnoosiin, riskiin tai hoidon tarpeeseen, jonka todentamiseksi tarvitaan lisätietoja tai muiden mahdollisten diagnoosien poissulkemista.
Varmuusaste todennäköinen tai varma ei edellytä patologista näyttöä, vaan se voi perustua pelkästään kliiniseen arvioon. Riittää, että diagnoosi, riski tai hoidon tarve on käytettävissä olevien tietojen perusteella niin todennäköinen, että suunniteltu hoito voidaan perustellusti toteuttaa ilman lisätutkimuksia. Diagnoosin ja käyntisyyn varmuusasteen ilmoittaminen ei ole pakollista, mutta sitä suositellaan käytettäväksi silloin, kun se potilaan senhetkisen tai tulevan hoidon tai tutkimusten kannalta on perusteltua. Tällainen tilanne saattaa olla esimerkiksi epäiltäessä pitkäaikaista tai vakavaa sairautta siinä vaiheessa, kun diagnoosin varmistavat tai poissulkevat tutkimukset ovat vielä kesken. Kliinisesti merkityksellisempää onkin kirjata varmuusaste epäilty kuin todennäköinen tai varma, sillä käytännössä tyhjä arvo yleensä tulkitaan tarkoittavan todennäköistä tai varmaa. Työterveyshuollon hoitoilmoituksessa tulee ottaa kantaa siihen, liittyvätkö kontaktin diagnoosit ja käyntisyyt potilaan tai asiakkaan työhön. Lisäksi, kun arvioidaan diagnoosin tai käyntisyyn vaikutusta työkykyyn, tulee ottaa kantaa siihen, ovatko työkyvyn tukitoimet tarpeen. Tiedot ilmoitetaan kyllä-ei-tietoina. Diagnoosia ja käyntisyytä kirjattaessa voidaan tarvittaessa ilmaista, keneltä tieto on peräisin, THL-tiedonlähdeluokituksen avulla. Tiedon lähteenä voi olla esimerkiksi toinen hoitava organisaatio tai potilas tai hänen edustajansa. Usein oman organisaation järjestelmän tietoihin ei tiedon lähdettä kirjata, vaan tyhjä tulkitaan hoitavan organisaation tuottamaksi tiedoksi. Potilastiedon arkiston tietoa hyödynnetään kuitenkin laajemmin kuin vain omassa organisaatiossa, joten tulkintaa ei tarvita, mikäli tiedon lähde on merkitty. Diagnoositiedon toteamispäivä tarkoittaa päivää, jolloin kyseinen diagnoosi on asetettu ensimmäisen kerran. Määräaikaisina käsitellyillä diagnooseilla on oma toteamispäivänsä ja toteajansa jokaisella sairausjaksolla. Pysyväisluonteisilla diagnooseilla toteamispäivällä tarkoitetaan päivää, jolloin diagnoosi on ensimmäisen kerran todettu. Diagnoosin toteaja on vastaavasti diagnoosin alkuperäinen toteaja. Kullakin käynnillä lääkäri, joka kirjaa pitkäaikaisdiagnoosin kyseisen käynnin diagnoosiksi, tallennetaan merkinnän tekijäksi, vaikka pitkäaikaisdiagnoosin toteajaksi kirjataan diagnoosin alkuperäinen toteaja. Samoin merkinnäntekopäivä on aina kyseinen päivä, jolloin merkintä tehdään, vaikka pitkäaikaisdiagnoosin toteamispäivä olisikin menneisyydessä. Uutta diagnoosia tai käyntisyytä kirjattaessa toteamispäiväksi tulee oletusarvona kuluva päivä ja toteajaksi merkinnän tekijä. Jos diagnoosi tai käyntisyy kopioidaan potilaan pitkäaikaisdiagnooseista, alkuperäisen toteamispäivän ja toteajan tiedot kopioidaan aiemmasta merkinnästä. Jos kopioitua tietoa muutetaan, toteamispäiväksi tulee oletuksena kuluva päivä ja toteajaksi merkinnän tekijä, kuten uutta diagnoosia kirjattaessa. Diagnoositiedon muutoksen voi kuitenkin tehdä vain lääkäri. Potilaan pitkäaikaisdiagnoosilistalla oleva diagnoosi voidaan merkitä tarvittaessa päättyneeksi. Esimerkiksi jos potilas parantuu tai diagnoosi tarkentuu tai korvautuu tarkentuessaan toisella. Tämä tapahtuu tekemällä diagnoosista uusi merkintä ja antamalla sille päättymistiedot. Määräaikaisille diagnooseille päättymistietoa ei tarvitse kirjata. Käyntisyyt ovat lähtökohtaisesti määräaikaisia, joten tietoa käyntisyyn päättymisestä ei tarvitse erikseen kirjata. Kun diagnoosi merkitään päättyneeksi, merkinnän pohjana tulee käyttää alkuperäistä diagnoosikirjausta. Diagnoosin päättymispäivä on päivämäärä, jolloin diagnoosin mukainen sairaus on todettu päättyneeksi. Diagnoosin päättymispäivän oletuksena on merkinnän kirjaamispäivä ja päättymisen toteajana merkinnän tekijä. Tietoja voi tarvittaessa muuttaa. Päätettävälle diagnoosille tulee kirjata myös päättymisen syy, AR-ydin terveystiedon päättymisen syy luokituksella. Päättymisen syy voi olla parantunut, tarkentunut tai muu syy.
Jos diagnoosi on kirjattu epähuomiossa virheellisesti, eikä alkuperäistä virheellistä kirjausta pystytä korjaamaan, esimerkiksi kun virhe on toisen organisaation tekemässä asiakirjassa, käytetään päättymisen syynä muu syy -luokkaa. Lisätietona tarkennetaan, että kyse on virheellisen kirjauksen korjaamisesta. Silloinkin virheellisesti kirjannutta organisaatiota tulee informoida virheestä, jotta he tekevät korjauksen alkuperäiseen asiakirjaan. Jos päättyvä diagnoosi on kirjattu taudin epäilyn vuoksi, joka myöhemmin todetaan aiheettomaksi, käytetään päättymisen syynä -luokkaa tarkentunut. Hoitoepisodi on potilaan tiettyyn terveysongelmaan liittyvä, ajallisesti etenevä hoidon ja palvelun kokonaisuus, johon voi sisältyä useita hoitotapahtumia. Episodi alkaa, kun potilas esittää terveysongelman ensimmäistä kertaa ja terveydenhuollon ammattihenkilö on kirjannut käyntisyy- tai diagnoositiedon. Episodi päättyy, kun ongelmaa käsitellään viimeisen kerran. Pitkäaikaissairaudet, esimerkiksi verenpainetauti, muodostavat pääsääntöisesti yhden episodin. Sen sijaan lyhytkestoisissa sairauksissa, kuten korvatulehduksissa, kukin kontakti käsitellään pääsääntöisesti omana episodinaan. Potilastietojärjestelmät tuottavat jokaiselle diagnoosille ja käyntisyylle episoditunnuksen, jonka avulla se voidaan liittää potilaan kyseiseen episodiin. Episoditunnuksen avulla yksittäisen potilaan samaan sairauteen liittyviä tapahtumia voidaan liittää yhteen palvelujen antajasta riippumatta. Uutta diagnoosia tai käyntisyytä kirjattaessa järjestelmä liittää kyseisen tiedon automaattisesti aiempaan vastaavaan diagnoosiin tai käyntisyyhyn ja antaa merkinnälle saman episoditunnuksen, mikäli sama diagnoosi esiintyy potilaan pitkäaikaisdiagnoosien listalla tai tieto on alle 3 kuukautta aiemmissa diagnoosi- tai käyntisyytiedoissa. Muussa tapauksessa järjestelmä varmistaa kirjaajalta, onko kyseessä uusi sairausjakso eli uusi episodi. Jos samassa hoitotapahtumassa kirjataan useampi diagnoosi tai käyntisyy, joita potilaalla ei ole pitkäaikaisdiagnoosilistalla tai alle 3 kuukautta aiemmissa diagnoosi- ja käyntisyytiedoissa, saa kukin diagnoosi tai käyntisyy oman episoditunnuksen. Episodit eivät siten ole suorassa yhteydessä käynteihin tai hoitojaksoihin, vaan sama käynti tai hoitojakso voi liittyä useaan eri episodiin. Diagnoosilistalla olevia aiemmin kirjattuja diagnooseja ja käyntisyitä voi hyödyntää uuden merkinnän pohjana, jolloin uuteen merkintään tulevat oletuksena aiemman merkinnän tiedot. Määräaikaisissa diagnooseissa ja käyntisyissä on kuitenkin diagnoosin toteajana ja toteamispäivämääränä oletusarvoisesti uuden merkinnän tekijä ja kirjauksen päivämäärä. Uudella merkinnällä kirjaaja voi vapaasti muuttaa kaikkia tietoja. Aiempien diagnoosien ja käyntisyyden poimiminen on suositeltavaa tehdä ensisijaisesti pitkäaikaisdiagnoosien listalta, koska tällöin myös diagnoosin pysyvyys ja toteajan tiedot kopioituvat mukana. Aina aiempaa diagnoosia ei pidä kopioida uuden diagnoosin pohjaksi, koska myös episoditunnus kopioituu. Esimerkiksi toisen lonkan murtuessa ei voida kopioida aikaisempaa lonkkamurtumadiagnoosia, koska silloin uusi murtuma liittyisi aiemman murtuman episodiin, vaikka todellisuudessa kyseessä on eri episodi. Kun aiempia diagnoosi- ja käyntisyytietoja hyödynnetään uuden kirjauksen pohjana, kirjaajan on aina varmistettava, että aiemman merkinnän tieto vastaa sisällöllisesti ja on paikkaansa pitävä myös kyseisessä uudessa tilanteessa. Aiemmin kirjatun episodin, diagnoosin tai käyntisyyn tietoja voi tarvittaessa tarkentaa jälkeenpäin tekemällä uuden tarkentavan merkinnän. Yksinkertaisinta tarkentaminen on tehdä poimimalla kyseinen aiempi diagnoosi tai käyntisyy uuden merkinnän pohjaksi ja tekemällä siihen tarvittavat muutokset. Näin kirjaajan tekemä tarkennus ei muuta alkuperäistä diagnoosille tai käyntisyylle muodostettua episoditietoa, vaan se pysyy samana. Myös episodin diagnoosin tai käyntisyyn muuttaminen toiseksi voidaan tehdä tällä tavalla. Jos diagnoosia tarkennetaan, tulisi aiempi pitkäaikaisdiagnoosi merkitä päättyneeksi, ellei sillä ole enää merkitystä.
Tämä poistaa moninkertaiset saman sairauden diagnoosit pitkäaikaisdiagnoosilistalta. Se myös helpottaa koko episodin merkitsemistä päättyneeksi. Koko episodi tulkitaan päättyneeksi vasta, kun kaikki siihen liittyneet diagnoosit ja käyntisyyt ovat päättyneet. Tiedonhallintapalvelu muodostaa rakenteisista diagnoosi- ja käyntisyytiedoista koosteen. Koosteella näytetään potilaan terveysongelmat, joita hoidetaan kulloisenkin kontaktin yhteydessä, eli käyntien ja hoitojaksojen diagnoosit ja käyntisyyt, sekä potilaan terveysongelmat, jotka voidaan ymmärtää potilaan pitkäkestoisiksi tai pysyväisluonteisiksi terveysominaisuuksiksi, eli pitkäaikaisdiagnoosit. Tiedonhallintapalvelu kokoaa käyntien ja hoitojaksojen tai niitä vastaavien kontaktien yhteydessä tiedot rakenteisesti kirjatuista diagnooseista ja käyntisyistä, riippumatta esimerkiksi siitä, minkä otsikon alla niitä on kertomuksessa käytetty. Kuvassa on esimerkki diagnoosi- ja käyntisyykoosteesta, joka voidaan näyttää käyttäjälle potilastietojärjestelmässä. Diagnoosit ja käyntisyyt näytetään samalla koostelistalla, jota voi tarvittaessa suodattaa niin, että käyttäjälle näytetään vain diagnoosit tai vain käyntisyyt. Koosteet helpottavat potilaan kokonaistilanteen nopeaa hahmottamista ja tietoja voi paremmin hyödyntää hoitotilanteessa. Koosteet myös helpottavat alkuperäisen tiedon ja käyntitekstien löytämistä potilastiedon arkistosta, koska tiedoissa on linkitys palvelutapahtumaan. Kiitos mielenkiinnosta. Lisää koulutusmateriaalia ja kirjaamisohjeita löydät THL:n tiedonhallinta sosiaali- ja terveysalalla sivustolta.